Hei! Tällä kertaa keskustellaan gimbaalista, eli kuvan vakauttimesta. Mut mikä oikeastaan on gimbaali ja miten se toimii? Suuri osa kameragimbaaleista on tällaisia niin sanotusti kolmitoimisia, eli gimbaalissa on kolme moottoria, joita ohjaa tarkat asentotunnistimet, eli niin sanotusti anturit. Anturit antaa tietoa ohjausyksikölle ja se taas komentaa moottoreita ja näin gimbaali vakkauttaa tai niin sanotusti pysäyttää liikkeen. Gimbaalitekniikka on pitkälti tullut tuolta drone-maailmasta, että siellä on gimbaalia niin sanotusti aloitettu käyttämään ja sieltä on tullut normikuvaajan varusteisiin ja hintaluokkiin. Tässä minulla on mitä on käsissä, niin tässä on tällainen DJI Ronin S. Se on hintaluokalta noin 500-700 euroa. Ja sitten on tällainen pikkuinen Osmo Pocketti hintaluokassa 300 euroa. Ja Osmossahan on samassa myös kamera. Ja kun isoveljeensä täytyy laittaa tällainen erillinen kamera, niin Osmo Pocket on monesti varsin näppärä, koska siinä on tällainen pieni minikamera ja kuvan laatu on kuitenkin kännykkeen parempi. Itse on ollut aina gimbaalin käyttäjä, ihan periaatteessa siitä lähtien, kun näitä tuli tähän järkkärikamera maailmaan päin. Eniten käytiin sitä vakkauttamaan kolmijalan kanssa, eli käytännössä ruuvataan kolmijalakaan kiinni, ja tällä tavalla voidaan käyttää tosi pitkiä putkia, myöskin tällaisilla halavoilla kolmijaloilla, joilla normaalisti se liike ei olisi äärimmäisen tasainen ja smoothi. Muuten DJI lisäsi viimeisimpään päivitykseen pari tosi mielenkiintoista lisää. Toinen on follow mode ja toinen on force mobile. Elikkä follow modella on mahdollista laittaa tämä kamera seuraamaan kohdetta ja pystytään tekemään tosi tällaisia monimutkaisia liikesarjoja. Kun taas Force Mobilella on mahdollista sijoittaa gimbaali ajoneuvon ulkopuolelle ja ohjata sitä sisältä käsin. Loppuu sitten käytännössä plussat ja miinukset tästä gimbaalipuolista. Gimbaali on tosi hyvä siinä mielessä, että tällä saa amatöörikin todella sellaiset elokuvamaiset pätkät aikaiseksi. Ja automaattiasetus auttaa monessa. Ja sitten ne miinukset. Niin sanotusti tällaisella kameralla tai gimbalilla, jossa on erikseen tämä kamera, niin tämän tasapainotus on aivan perisijasta. Eli käytännössä meidän pitää saada kamera ihan just prikuillujen tasalleen siihen, jotta se on täysin tasapainosta ja muuta se ei oikein täydellisesti toimi. Mutta kaiken kaikkiaan voin suositella ehdottomasti gimbaalia sellaisille kuvaajille, joilla on jo jonkin verran kuvaustaustaa taustalla. Ihan ensikertalaisille se on ehkä sinällään ihan hyvä, mutta se on edelleen yksi työkalu siellä lisää, että joskus saattaa turhauttaa ne ylimääräiset työkalut siellä työkalulaukussa. Mutta lyhyesti gimbaaleista, ei ole.